kysymyksiä ja kommentteja, niin olisi ole hyvä juttu. Meillä on tässä noin puolen kilometrin päässä semmoinen järvi, joka on, onko se 200-300 hehtaaria isoja. Siinä olisi sitä hirvesistä, jotta biomassaa, että miten sinä näkisit sen, että voisitko sinä jonkun semmoisen laitteiston siihen vähän isomman hommata, että se korvaisi tämän menetetyn kaivosteollisuuden, kun tämä maailman lama on tullut, mutta jätettä tulee kumminkin koko ajan ja se vaan kasvaa ja se on kohta umpeen kasvanut ja uhkaa jo Kuusamojärveä. Onko se vesirutto? No mikä se varmaan tietää tarkemmin? On varmaan vesirutto, mutta siellä on ihan kaikenlaista muuta. Niin ja 40... Ne on vakaasti rehevöitynyt just tämän Kuusamon keskustaan ajamaan niin jäteveden puhdistuslaitoksen kuormituksesta. Eli se on rehevöitymisprosessi käynnissä ja erilaisia kasveja kasvaa voimakkaasti ja tulee leviä sinne. Joskus sankkanakin mattona. Sinne on varmasti noin 40 vuotta, 50 vuotta työnnetty sitä ravinteita, että siellä kyllä potentiaalia olisi vaikka ihan tämmöinen ikiliikkuja siitä. Kuusamojärvessä on vesirutto niin alapuolisessa ja sitten monessa muussakin järvessä myös paikallisesti pienesti lisääntynyt. Tämä on niin kuin poikkeus, tämä ei liity mitenkään niihin vesirutto-tappauksiin. Että... Joo, mutta tuon, sillä tavalla, että niin tuon, nämä järvissä oleva kasvi, niin vesirutosta mä oon niin nähnyt tämmöisen tutkimuksen. Sitä on Baltiassa koimädätetty, niin siellä on kaasua. Eli se on ihan, siellä on metaania. Joo, ja siinä on sitä ravinteita niin paljon, voisiko veripohjalle arvioida, että paljonko siellä olisi sitä potentiaalia, mutta siellä on siis, se on siis ihan vihreä, kun vielä on tuo Kuusamojärvi sininen, josta lasketaan nyt niitä jätteitä sinne Kuusamojärven puolelle, että tämä on tämmöinen ihan romahdus tapahtumassa Kuusamojärven kirkkolaissa, että jotakin pitäisi tehdä ja Mika se olisi semmoinen henkilö, joka tämä eteen kyllä varmasti haluaa tehdä jotain. Joo, kyllä ei ole. Pitää niiden yhteistyössä eri tahojen kanssa. Ollaan me esittäneet jo biokaasun tuotantoa esimerkiksi tähän yhdyskuntajäteen uuden yksikön yhteyteen, jossa todellakin tuonne Mäntyselkään tulissa. Eli sitä on yritetty ja sitä on sama esitetty joko Rukalle tai yhteistyössä, joka koko ajan. Täällä paikalla on myös naturpoliittisen energiaprojektien vetäjä Tauno Korpela ja sitten tohtori niistä energiaa ja bioenergiasta ja muusta, niin ollaan hyvä sanomaan niin kysymyksiä ja kommentteja pelipohjoinen ja Tauno Korpela, jos teille tulee mieleen, niin sanoo vapaan. Joo, mahtava konsepti. Mä olin Joensuun yliopistossa metsätalouden erikoistunut professori ja se oli Leinosen Simo, joka ajoi biokaasua ja silloin kovasti eteenpäin. Mitä tässä on semmoisia kuulintaaleja? Miksi se ei lähde liikkeelle? Onko vanhankantaisia ajatuksia? Vaikka tämä tuntuu ihan pitkässä asialle heti. Mitä sä näet pullonkaulun, että se lähde liikkeelle? Joo, ihan itse asiassa sillä tavalla, ennen tätä jahotekkiä niin tein tämmöisen kuntayhtymän kautta työtä, että millä yhden seutukunnan alueelle oltaisiin saatu tätä biokaasutusta. Niin meillä oli silloin semmoinen strateginen ongelma. Ja se ongelman nimi oli, että me autettiin korkeampia tukia. Ja sitten tämä yksityinen ratkaisu lähti sitten taas vähän väärinpäin, että me hyväksyttiin tämmöinen suomalaiset poliitikot ja niiden ohjausjärjestelmät, suomalainen lainsäädäntö, ja lähdettiin rakentamaan tämä liiketoimintamalli tähän ympäristöön. Eli hyväksytään tämän. Silloin se käytännössä tarkoittaa sitä, että nyt kun energialla ei saada riittävästi rahaa, niin sitten sitä rahaa pitää saada sillä jätteenkäsittelyn palvelulla älykkäämmällä jalostamisella. Ja sitten siihen lähdettiin luomaan tämä malli. Sitten malliin liittyy luonnollisesti niin kuin korkea kustannustehokkuus. Eli millä tavalla se investointi toteutetaan niin kuin mahdollisimman iso kapasiteetti, mutta mahdollisimman kustannustehokkaasti. Yksi tämmöinen rakennus- ja raaka-aine
tuon, mikä on erilainen tyypillisesti saksalaisiin laitoksiin verrattuna, niin että siellähän tota, on happosta terästä titanilla pinnotettuna ja hyvin pitkallista rautaa, niin me käytetään tosi paljon betonielementtiä. Nyt kun kävin Haapaveini puhistamolla remontin aikana, niin katsomassa 92 vuonna valettua allasta. Betoni oli hyvässä kunnossa, mutta metalleja käsiteltiin. Sitten taas tämmöinen modulaarinen ajattelutapa, eli teollinen tuotantotapa, eli millä tämä tehdään niin kuin mahdollisimman edukkaasti. Niin näillä yhtälöillä tätä palapeliä rakennetaan. Sitten kehitystiimissä on monipuolisesti tätä tutkimuskehitysosaamista. Yksi niin kuin esimerkiksi tämä bioprosessin ajotapa. Niin tuon, minullahan tuotantotalousinsinöörinä ei riitä siihen paukun, mutta tällä on esimerkiksi pystytty tekemään tästä tuon meidän ratkaisusta niin kuin huomattavasti kustannustehokkaampi. Meillä on korkeammat metaaniprosentit, sitten nopeampi ylösajo. Ja siellä on taas niin kuin hyödynnettynä tätä kansainvälistä tutkimusosaamista. Se, mikä on niin tämä opintomatkailu maailmalla, Saksassa, sitten eri laitoksissa, niin se on antanut niin kuin omia vinkkejä, mutta sitten taas on tehnyt niin kuin semmoista niin kuin näkökulmaa, että kyllä se Saksan matka oli semmoinen, niin että jos nämä pärjää tämmöisellä mallilla, niin miksi me ei pystyttäisi Suomeen tätä tekemään? Käytiin sitten siellä Fraunhofer-instituutissa, siellä tutkittiin näitä tuon biomassoja, ja sitten mietin, kun siellä oli näihin puuperäisiin massoihin niin kuin vahvaa tutkimusta ja menen sitä puuta nähnyt vieressä, että tota, täällä sitä vaan tutkitaan ja sitten Suomessa on tähän resurssit ja Suomessa ei tehdä, että kyllä nämä monista komponentista koostuu, mutta ei poliittisilla päättäjillä tarvitsisi tehdä kovinkaan paljon, että tota, tänne tulisi investointiaalto. Kyllä tämä maa muutasi sitä mallia, eli että tulisi biokaasutuslaitokset ilman korttimaksuja kannattaviksi. Eli se on niin kuin tasa-arvoiseen asemaan eri niin kuin nämä lajit. Esimerkiksi tämä yksi esimerkki, tämä jakeluvelvoitelaki. Että miksi ei voi ajatella sillä tavalla, eikä yhteiskunnalla olisi vaan ajatella, että eko- ja kustannustehokkain vaihtoehto olisi siinä ykkösprioriteetissa. Ei se toiseksi paras tarvitse olla niin kuin siinä korkeammassa tukiluokassa. Tämä on hyvä. Joo, kiitoksia. Mitä tuota, minä olen käynyt kaikkien mahdollisten puolueiden näissä tilaisuudessa, niin yksityinen henkilö, että vaikka onkin Nato-tuksella on joku aikaa töissä. Joo, tämä on ihan... Ja tuota, mutta sitten tämä toki kiinnostaa henkilökohtaisesti hyvinkin paljon. Ja ensinnäkin lähdin siitä, että jos olisi käytettävissä kautta, niin kyllä minä todennäköisesti oman autoni laittaisin kasvusten. Mutta kun niitä ei ole käytettävissä. Sitten taas niin kuin, omia arvioita, että miksi kasvutus ei Suomessa ole yleistynyt, niin on, että siinä on myös sitä vanhaa ajattelumaa. Eli omien, vaikka se on kallista. Eli se on se. Elikkä, silloin ajatellaan sitä aikaa, kun on tehty vain kaasu. Mutta nyt tästä kaasusta, niin jos sitten ihan sähköistä saattaa, niin sitten saa jo tai vähintään kaksinkertaisen hinnan ja taas niitä tukee sille, niin työpolttaa hinnan vielä tuota paremmin, jolloin se kannattavuus voi olla toisenaan. Taikka siitä, että sitä kaasutuksen arvoketjalla jatketaan vielä jollain muilla toimilla. Eli sekin on mahdollista. Ja sitten taas tuota, tuohon yhtenäisiin, eli on nähnyt tutkimuksen, jossa verrattiin näitä vesikasveja, että mistä tulee kaasu parhaiten. Niin se oli rutto. Vesirutto on kasvi, josta vesikasvista tulee parhaiten. Toki sitähän meillä on vaikka kuinka paljon, se on hankala koota, että se on siinä se ongelma, miten se keräys. Eli lähes 95-97% vettä tavallaan, miten saa sitä eri. Eli se on siinä yksi ongelma. Mutta taas, mä en käydä katsomassa,
missä sä näkisit puhuu sinussa parhaiten pystyssä toteuttamaan yhden tai pari yksikköä? No tämä on taas sitä oman pohjintaa, niin toki Evo on siinä se vastuutaho, niin sitä he tekee rikomaan, mutta oman pohjintaa, niin keskitetyllä on edut, että se tavallaan silloin siinä pystyttäisiin niin saamaan, tarkoitan vaikka pelkästään Torankin puolesta, saamaan niistä sitten ne fosforit ja typet erilleen, mitä siitä tällä hetkellä joukkoja. Ja nimenomaan se tyyppihän tässä on se vielä se isompi asia. Mutta sitten, mikä tuli myös, sitten pitäisi pystyä saamaan kaikki mahdolliset biomassa, mitä on. Ja siinä taas meidän alue on hankala, kun pitkät etäisyydet on tavallaan se niin tuotteiden tai raaka-aineiden, joilla ei kovin paljon ole arvoa, niin sitten niitä on vaikea kuljettaa. Se on se vähintään haaste. Niin, että jos Pohjois-Kuusamossa olisi joku toinen ihmisö tai tällainen. Mutta keskitetty ratkaisu saattaisi olla parempi kuin se yhdyskunta jätevesilaitoksen ympärille. Evo ympärille ja esimerkiksi jos Evo aikaisemusta toteuttamaan, niin... Varmaan se pitäisi askeleta syvällisemmin, miten kannattaa. Totesit, että parasta olisi ollut, että se olisi kolmas omikseen. Mitä tässä seuraavalla hallitusohjelmaa pyritään tästä biokaasun edistämisestä, biokaasun tuotantoverkoston ja jakeluverkoston edistämisestä, mitä sun mielestä pitäisi olla hallitusohjelmassa? Minusta se, tätä liikennekäytön niin edistämisessä olisi se jakeluverkoston laki biopolttoaineiden käytön edistämisessä liikenteessä, niin että biokaasu tulisi saada sen piiriin. Ja minä hyväksyisin jopa valmisteveron, koska se on kuitenkin pienempi tämmöiselle puhtaille polttoaineille, koska minä olen ymmärtänyt sen niin, että se johtuu juuri siitä, että biokaasu ei kuulu valmisteveron piiriin. Niin siksi ei pääse siihen, että se olisi silti niin kannattavampi maksaa sen valmistevero, että olla tämän lain ulkopuolella, koska jalostamot on kuitenkin niin lähtökohtaisesti niiden kannattavuus on rakennettu tähän jakeluvelvoitteeseen. Ja nyt että tämä on valitettavasti tässä jäänyt pois, mutta sitten ihan tämmöisiä niin turhia esteitä. Eli kaikilla tavalla, mitkä en koskaan ymmärrä sitä, niin että miksi pitää olla mutkikas hidas positiivisten ekotekojen ympäristöturvan prosessi. Eli kun tehdään ekotekoja, niin miksi se pitää olla niin mutkikas? Eli vähennetään ympäristövaikutuksia, niin eikö se voisi olla semmoinen niin oma oikopolku luville? Eli tehdään päästöjen vähennys, niin sillä olisi tämmöinen pikaprosessi. Eli myös ympäristölupaprosessien takana roikkuu näitä hyviä hankkeita. Se on yksi. Sitten niin kuin ravinnekierrätyksessä, niin kyllä siellä vaan hukkaa näitä niin kuin esteitä. Eli jos ajatellaan sillä tavalla, niin että miten se on kuitenkin ympäristöystävällistä ja niin tilojenkin kannalta sitä biokaasutuksen kannattavuutta parantavaa, niin esteitä pois. Ymmärsitkö minä oikein, että sinä ajattelet näille poliitikoille, että, niin kuin, että nämä suuryritykset, nämä Neste ja Fortum ja sitten nämä ydinvoimayhtiöt on, niin ne on niin kuin, niillä on se loppaussysteemi niin paljon pitkällä, että ne käyttää sitä niin kuin härskisti hyväkseen, että onko sinusta se mennyt liiallisuuksiin? Ei, kyllä se vaikuttaa sitten, että niillä on niin kuin niitä loppausresursseja enemmän. Että, me tuodaan näitä mielipiteitä esiin ja yrittää niin kuin vaikuttamaan, mutta se on hyvin vahvaa.
eli kyllä se on jotenkin niin nähtävissä, että tota, ei aina olla. Ja jos ajatellaan taas niin päin, niin että niitä rajoja, missä on, niin miksi pitää olla tota, isolle paremmat? Niin. Koska tota, nythän niin pohjimmiltahan hajasijoitetun edistäminen on, se on sekä ekotehokkaampaa että kustannustehokkaampaa, sillä tiputetaan matkoja, niin paremminkin suosia pieniä. Katsotko, että ne on, ei ole siinä se hyvinkään määrävä tekijä se, että paljonko näihin laitteihin rakentaminen ja tämä, että se on niin kuin suhteen pieni asia kumminkin sitä investointi siitä sitten, mitä tällä saadaan aikaan tavallaan. Mutta tämä piilotukijärjestelmä on sitten tämä toinen ulottuvuus, että pitäisi se avustusjärjestelmä niin tarkastella, tai sen kokonaisuus tarkastella myös siitä näkökulmasta, että jos tulee tämmöinen valtava mammuttiinvestointi, niin sen ympärillä kunnat ja valtio tekee infran. Hajautetun maatilaratkaisun, pienemmän ratkaisun rahoittaa 100% yrittäjät. Eli tämäkin on semmoinen niin kuin ulottuvuus, mikä näissä kaikissa ohjauskeinoissa olisi hyvä huomioida. Sitten taas vastuu. Niin näissä isossa hankkeissa niin kaikkea ei liity. Kaikkia ei kata edes vakuutukset. Pienyrittäjähankkeen on katettava vakuutukset. Ja se on kaikki kiinni. Niin isossa hankkeessa käy äkkiä, että näitä erinäköisiä pieniä ongelmia ja isojakin ongelmia kustantaa sitten yhteiskunta. Se on varmaan hyvin merkittävä asia tavallaan tässä Suomen yhteiskunnassa, että tämä iso teollisuus tavallaan, niin kuin nämä ydinvoimateollisuus, niin se jos vakuuttaisin ne tavallaan, pystyisin vakuuttamaan, joku tekisi vakuutuksen, niin ei niin paljon ihmisillä ole rahaa, että kannattaisi ydinvoimasähköä ostaa. Että miten se voi näin olla Suomessa? En tiedä. Suomessa ydinvoimayhtiöillä ei ole yksityisiä vakuutuksia, vaan käytännössä vakuutuksena on yhteiskunta ja veronmaksajat. Kun meillä on ydinenergialain mukaan, niin onnettomuustilanteessa korvausvelvoite on vain 200 miljoonaa asti. Ja sen jälkeen maksaa veronmaksajat, että te maksatte mahdollisen onnettomuuden riskit. Koska yksityinen sektori, vakuutusyhtiöt, ei anna ydinvoimalle, kun ne pelkää mahdollisen onnettomuustilanteen valtavia kustannuksia. Mutta sehän ei ole mikään peruste se. Ei olekaan, mutta meillä on energiapolitiikkaa Suomessa rakennettu vuosikymmeniä suurten puolueiden ja suurenergiayhtiöiden yhteistyössä. Ennen kaikkea. Se näkyy säädöksissä ja meidän markkinat, energiamarkkinat ja järjestelmäratkaisut on pohjautuu tähän yhteistyöhön. Säädökset näkyy siellä ja se ydinenergia. Se, miten biokaasuasiahan oli, ei viimaan sitä edellisen hallituskauden asialistalla erään yhden suuren puolueen ministerinkin toimesta. Mutta sitten yhtäkkiä tuli tämmöinen ratkaisu, että aletaan suosimaan ydinvoimaa ja pari ydinvoimalupaa. Ja tämä biokaasuautoasia ja biokaasujakelutan asia niin jotenkin jää sivuraiteille. Ja alettiin jopa sanomaan, että tulee sähköautot. Ja se on taas se, että se liittyy ydinenergiaan. Eli ydinenergia, sähköautot ja biokaasu, mutta juuri biokaasu on semmoinen, kuten sanottiin, 10 000 työpaikkoja ympäri Suomea, pieniä ja suuria yksiköitä ja maatalouden ja maaseudun lisätuloja. Ja sitten vähentää vesistökuormitusta ja ennen kaikkea vastaa siihen lannotehaasteeseen, mikä meillä on maataloudessa edessä, että me voidaan saada sitten tämmöistä ympäristöystävällistä lannotetta, ei teollisesti tuotettua lannotetta, joka on kaivospohjasta, jossa on vielä valitettavasti tämmöisiä haitallisia aineita, raskasmetallijäämiä ja radioaktiivisuusjäämiä, jos uraanimalmista lannoitusmalmiin peräisin. Niin tässä tämmöisiä asioita ei keskustelussa ole keskusteltu Suomessa. Niin. No miten sä vielä siihen, että lupaatko sinä, Mika, voisitko sinä luvata, että tämmöinen vakuutusasia otettaisiin siitä ydinvoimalle, että voisitko sinä... Ja heti kun mä kannatan ehdottomasti ydinvoimalle hankkia itse vakuutuksen, se pelkästään sekaataan Fennovoima ja kaikki Olkiluoto kolmoset, ja se tuo todellisen ydinenergian hinnan. Ja myös, että ydinenergiayhtiöt itse vastaa, Amerikan tiedeakatemia sanoi, niin sen 300 000 vuotta ydinjätteen loppusijoitusta ja valvontaa ja maksaa ne kustannukset täysimääräisesti. Tällä hetkellä ne maksaa veronmaksajat. Suomen ydinenergialain mukaan, niin sen jälkeen kun ydinenergiayhtiöt on osoittaneet ydinjätteet turvallisesti loppusijoitetuksi ja onkalo ovi laitetaan kiinni,
niin vastuu siirtyy teille, hyvät veronmaksajat ja valtioille. Ja voimayhtiöt pesee käteen. Ymmärsinkö minä, että tämä 200 miljoonaa on tämmöinen ikään kuin vastuu, jos firma on pystyssä? No, juuri niin. Eli tämä on ihan älytön systeemi Suomessa, että niin, kyllähän niin. Nämä pitäisi joka kilowattista kerätä tämmöinen rahasto, joka sitten siirtyisi valtiolle lopussa, kun ne hoitaisi asiansa hyvin. Niin, no valitettavasti meillä missään päin maailmaa ei ole ydinjätetty turvallisesti loppusijoitettu ja ratkaistu. Se on niin valtavan pitkä aika, 300 000 vuotta, miljoona vuotta. Miettii, mikä maailma oli 10 000 vuotta sitten. Meidän ydinjätteen loppusijoituksen ratkaisu perustuu kuparikapseliin, jonka Ruotsin teknillisen korkeakoulun tutkija utkuisi yhdessä kansallisessa tutkijaryhmän tämmöisessä kansallisen preview-artikkelissa on todennut, että se korrosioituu eikä kestä niin kuin edes 1000 vuotta, saati sitten 100 000 vuotta. Mikä vielä tuohon samaan, niin minusta tuo ei ole se ongelma kuin se, että tämä ydinvoiman riskit, eli ne on koko ajan päällä. Ja on nähty, että ei nämä näy ihan toimivaa, että mikä vuosipäivä, 4 vuoden vuosipäivä se vasta oli tuota. Niin, ydinvoimassa on aina riskit ja ydinvoimassa tulee koko elinkaarassa aina radioaktiivisia päästöjä. Kaivostoiminnassa ydinpolttoaineen tuotannossa ja myös ydinvoimalaitoksista, ydinvoimaloista tulee radioaktiivisia pienhiukkaspäästöjä. Näkyy ihan Stukia IAEA-raporteissa, mutta se on vääristänyt kilpailua juuri, että meidän aito pien ja hajautettu energiatuotanto uusiutuvalla alalla on ne bioenergia, mutta ennen kaikkea biokaasu, niin ne on ollut sivuraiteilla tässä maassa. Siihen tarvittaisi muutos. Yksi kysymys vielä, kun näin hieno esitys oli, tämä hirmu paljon pani ajattelemaan, ja näitähän pitää katsoa YouTubesta ja kaikista, mutta se, että nämä pienet yritykset selvästi lähtee, niin kuin miten on tämä ST1, niin eikö tämä jopa itse ole lähtenyt investoimaan, ja se löi tavallaan tätä, niin kuin, tätä tuotantoa, niin kuin siekin tavallaan, niin joo. Pitää niin kuin tyhjästä lähteä pienten yritysten rakentamaan Suomessa. Ja puhutaan vaan, että UPM ja Stora Enso ja Metsä Group on nyt EU-tukkeen, ei saa sen takia, kun on kartellissa ollut ja tällä lailla, että pitäisikö ne siirtää teille ne tuet mitkä nyt on, niitä ei makseta ollenkaan Suomeen. Kun... Ilman muuta. Ei, tuohon niin silleen, että yleisohje, jos päättäjät tekee päätöksiä, niin ajateltaisiin aina nämä aluetalousvaikutukset. Eli niin lasketaan tyypillisesti kilpailutuksessa sitä kohdetta, eikä sitä ympäröivää asiaa, eikä niitä ympäröiviä niin vaikutuksia. Se tarkastelu niin laajennettaisiin. Tämähän niin jo edistäisi, näitä ratkaisuja niin aluetalousvaikutusten laskeminen. Sitra on tehnyt siinä niin hyvää työtä ja tehnyt paljon selvityksiä ja se on vaan niin kuppi on tänne päin kallellaan, että näitä. Ja sitten vielä nostan sen esiin, että vaikka minä sanoinkin, että biokaasutus on biopolttoaineisten jalosteita, jalostamoita parempi ja kustannustehokkaampi ratkaisu, niin nostan semmoisen asian esille, että biojalostamo ja biokaasutuslaitos on äärimmäisen synerginen vierekkäin. Eli ne tukee toistensa kilpailukykyä, eli molemmat vieressä hyvää älykästä jalostamista, oheisvirtojen yhteistä tuotteistamista. Eli siellä syntyy taas ihan uusia ulottuvuuksia. Ja tosiaan mitä vielä lyhyesti sanoisin, että ST1 on hyvä tämmöinen esimerkki uuden ajattelun energiayhtiöstä, joka lähtee tekemään hyvää energiapolitiikkaa tai pyrkii semmoiseen positiiviseen yhteiskunnalliseen kehitykseen. Että tämä ehkä mitä aikaisemmin viittasitte liittyy siihen konsensus Suomen aiheuttamiin negatiivisiin sivuvaikutuksiin, mutta täällä oli kysymys. Tämä on hyvin lyhyt kysymys. No minä sanoisin tuosta talvella jo homman, että herrat lähtee karkuun ja piensyyttä tehokkuuden. Niin talvivaarasta. Niin. Onneksi ei kerinyt ostaa. No, mulla ei tarvitse ostaa isolla rahaa, että en kerinyt ostaa. Lautalla kaverista hän ostaa. Näitä onneksi minä ostaa. Oli hyvä sä. Ja talvivaara. Minä siinä panna paljon rahaa. No, se olisi möhläys täynnä. Sitten se olisi kyllä alkanut kävellä. Ja ne rahat olisi ne kuppit. Ne olisi mennyt. Niin ja ne on piensijoittajat. Olisi ne sopinut enemmän. Piensijoittajien pitäisi just panostaa tämmöisiin energiaratkaisuihin. Talvivaarahan on, liittyy energiaan.
energiapolitiikkaa. Se on myös erittäin merkittävästi se uraanin tuotantotavoite, mikä olisi 40 000 tonnia uraania sieltä, niin se on merkittävä ihan Euroopan mittakaavassa, että se on Talvivaara, jos olisi toiminut ja saanut uraanituotantoluvan, niin 20 000 tonnia uraania 40 vuoden aikana, niin se on erittäin suuri määrä. Virallisesti 1000 tonnia uraania on pienen ja suuren uraanimalmion raja. Ja Talvivaara olisi tuottanut 350-500 tonnia uraania vuodessa. Ja Tsekin Euroopan viimeinen uraanikaivos olisi tuottanut 320 tonnia. Ja tämmöinen kaivos perustettiin Kainuuseen ilman, että kerrottiin paikallisille ihmisille, että siellä on uraania. Niin kyllä se uraanielementti on keskeinen syy siihen, että vielä tänäkin päivänä Talvivaara henkitoreissaan niin sitä toivotaan, että se jatkaisi. Koska se kuuluu tähän, että se olisi Euroopan ainut uraanin tuottaja sitten Euratomille. Ja pitää muistaa, että maa, joka käyttää ydinenergiaa, niin uraanivoimaa, on Euratom-sopimuksen mukaan, joka Euratom-sopimus on Lissabonin sopimuksen osa, niin on velvollinen tutkimaan uraanivarantonsa ja tarvittaessa hyödyntämään uraanivarantonsa Euratom-sopimuksen uraanihallintaviraston tarpeisiin. Se on uraanin strateginen mineraali, se ei ole edes viime kädessä Suomen valtioneuvoston alla. Ja meillä on tätä tavaraa uraania Pohjois-Kuusamossa Kouvervaarasta, Rukaa ja Kitteeröön viertä olemapuistoja ja sitten Venäjän puolelta jatkoja ja kaara. Ja tämä liittyy tähän, katsokaa Sitran raportti 90-luvun alusta, vaihtoehtoiset kehityskaaret Suomelle. Siellä oli tämmöinen Metsä-Suomi, Nokia-Suomi, tietotaitoinen Suomi. Ja sitten siellä oli myös Uraani-Suomi, Uraanivoima-Suomi, että rakennetaan lisää ydinvoimaa jopa Euroopan sähkömarkkinoiden tarpeisiin. Tutkitaan uraanivarannot, aletaan jopa tuottamaan uraania Talvivaaran kautta esimerkiksi. Sitten siinä Talvivaaran aikana tutkittiin kauppa- ja teollisuusministeriön rahoittamassa uraaniprojektissa Kainuun uraanivarannot, Koillismaan Kuusamon uraanivarannot ja Sopli. Niin nämä kaikki kuviot liittyy siihen. Ja miten se vielä liittyy tähänkin tilaisuuteen, niin Sopli on tämmöinen lannoitemalmio. Ja se on uraanimalmio myös, ja siellä on sitä radioaktiivisia aineita kaikkialla Soklissa, erityisesti Niemimalmiossa ja Polin Savukoskella. Savukoskella niin säteilyturvakeskuksen eli Stukin säteilyillassa koskien Sokliaa, niin kysyin siellä, että miten te aiotte puhdistaa sitä lannoitteista ne radioaktiiviset aineet pois, uraania, toriumia, radiumia muun muassa. Niin siellä säteilyturvakeskuksen edustaja, se on nauhalla, niin sanoi, että ne jää sinne lannoitteisiin, että ei niitä voi puhdistaa. Mä että no miten niitä voidaan levittää maailmalla tai Suomessa pelloille, että onko se oikein, että samaan aikaan puhutaan, että puhdas maatalous ja puhdas niin kuin, ruokatuotteet, niin sanoo, että ei ole, että minä olen kysynyt, että miten se on mahdollista, että näin voi tapahtua, niin sanoo, että ei ole kansallista lainsäädäntöä sille, eikä kansainvälistä lainsäädäntöä sille, että kuinka paljon radioaktiivisuutta saa olla lannoitteissa. Ja mikä ei ole kielletty, niin se on sallittu. Ja tämä on niin kuin historiallisessa tämmöinen, kun tohtori Martel niin 70-luvulla jo Amerikassa sanoi, että esimerkiksi tupakan haitalliset aineet, polonium ja radioaktiiviset jäämät on näistä lannoitteista, kun tupakkateollisuus on se, missä käytetään paljon näitä lannoitteita. Ja nyt 3-4 vuotta sitten niin Obaman hallinto julkisti nämä tiedot, että EPA, heidän ympäristöhallinto, on aina tiennyt, että tohtori Martel oli oikeassa. Mutta kun siinä yhdistyy lannoitebisneksen, kaivosbisneksen, tupakkabisneksen intressit ja raha, valta, niin se on järjestelmä ollut vääristynyt. Ja valitettavasti meillä on Suomessa energiabisneksessä vähän järjestelmässä vääristyneisyyttä. Raha ja valta, läheiset suhteet, vääristää aina, eikä politiikka ja päätöksenteot ole sitä kautta läpinäkyviä ja rehellisiä ja säädöksineen. Ja meillä näkyy se tässä energia- ja kaivossektorilla myös. Että minkälaiset säädökset ne laittaa, millä tavalla me tehdään. Ja jos me halutaan Kuusamossa tuottaa puhdasta maataloutta, niin tehdään biokaasulaitoksia ja sieltä lannoitetta meidän pelloille. Ja samalla ajetaan omilla biokaasuautoilla täällä eteenpäin. Ja tankataan käyrässä tai Luotungissa biokaasua tai sitten tässä keskustan niin uudella niin, hybridiasemalla, missä käsitellään lanta ja biojätteet ja sitten bensa ja yhdyskuntajätevedet ja kaikki yhdessä. Ja vaikka Naturpolis ja ynnä muut tahot niin rakaa tätä sitten niin kuin vaikka hankkeena edistämään just niin kuin keskeiset toimeen, kuten Evo ja päätteet ynnä muut pääsee yhteisymmärryksiin.
toivottavasti tästä nyt jotain hyvää seuraus. Mutta tuota, onko kysymyksiä ja kommentteja vielä vai annetaanko taputuksia tälle? Ja samanlaisia joka puolella ja ihmisille kautta Suomen maa. Televisiossa tämmöisiä tilaisuuksia. Ei muuta kuin ihmiset ei tiedä, mitä tämä on. Niin ei. Se, ne ajattelevat, että tämä on sitä kompostointia. Niin minäkin luulen, että tuo tiedottaminen ihmisille, niin se olisi poliitikolla aika tärkeä tehtävä, että siihen satsattaisiin. Ja myös teillä on nyt siellä videolla tämä, niin on tärkeää, että se laitetaan nettiin ja välitetään ja kerrotaan, että ihmiset hankkivat sitä tietoa. Ja niin kuin katsovat, toivottavasti katsovat. Ja, ole hyvä siellä vielä. Kohta mä sanon tuosta käyläasiasta vielä, kun minä velin piuhaa 70-71. Sitä Malmiesta haettiin, että siihen kuitenkaan ihmiset, että siinä sitä on möykätty kyllä. Amerikkalainen jo tutki, että kyllä sitä on, mutta se on niin syvässä, että sitä että löytyy, että tunnetaan. Sitten ei varmaan kauheasti, niin se kyllä tulee. Ja kyllä tunnetaan. Minä en kyllä sitä kannattaa. Joo, no siitä lähdetään, että sitä, se niin. Urani pyykkelä. Siinä on möykätty, minä peruhaan, kun ei kyllä kuoli. Kiitoksia kaikille, että pääsitte paikalle ja tämä oli erittäin hyvä valaiseva luento. Ja järjestämme sitten, pyrimme saamaan muita alustajia tässä vielä ja se varmaan jatketaan vielä vaalien jälkeenkin sitten. Niin, aletaan pitämään tämmöisiä kansalaistoreja tässä niin, eri aihepiireissä. Tällä tavalla